Okei, hei ihmiset, se on Santtu täällä keskellä yötä pelaamassa tämmöstä hauskaa koko perheen peliä, joka kertoo semmoista nalkarusta, jonka nimi on Freddy. Eli Five Nights at Freddy's, vähän myöhässä tähän junaan hyppään, mutta menkööt nyt tämän kerran. Jotkut varmaan on nähnyt ne mun vanhat Slenderi-videot, tietää, että mä en oo niinku mikään hirveä kaupelien ystävä, joten tää niinku siinä rajoilla, että uskaltiko tätä edes ruveta pelaamaan. Mutta ihan vaan niinku teidän iloksi päätin nyt hypätä, ottaa sen riskin. Ja jos te ette mä epäilen, että suurin osa teistä on nähnyt tästä pelistä jotakin, tää on niin pinnalla ollut nyt viime aikoina. Elikkä sä saat uuden kesätyön, yötyön, tuolta tämmöisestä kivasta ravintolasta, niinku Freddy, nimeltä Freddy Fazbear's Pizza. Ja sulla pitää, täällä on nää kolme, itseasiassa niitä on enemmänkin kuin kolme, mutta tässä näkyy nää kolme tämmöstä animatronic, mitelin nukkeja, robottia, jotka on niinku tavallaan niinku tehty lasten iloksi tonne ravintolaan, ja sitten ne antaa niitten niinku öisin vaeltaa siellä vapaana, koska jotakin juttuja niitten servojen lukittumisesta ja bullshit. Ja niin sitten sut on palkattu niinku vartijaksi tänne tsiikailemaan, että ne pysyy kuosissa, kun ne saattaa lähteä tänne vaeltelemaan. Ja ideana on se, tässä on kameroita. Sun pitää tarkkailla noita, ettei ne pääse, sitten sun pitää tsekkaa niitä ovia. Jos sen ovella on joku, niin ovi kiinni ja sä selviät. Ja täällä näkyy tämmönen virtamittari tuolla nurkassa. Virta ei saa loppua. Ja 5 yötä pitää selvitä. Ja mä luulen, että mä pelaan tätä korkeintaan 2 ja sen jälkeen mä lähden itkemään tonne nurkkaan yksikseni, joten toivotaan parasta. En tiedä, mitä tuo nyt tarkoitti. Siellä niinku kaikki kolme vielä toistaiseksi tsuppailee, niin ei oo niinku sinänsä mitään hätää. Kello näkyy oikeassa ylänurkassa, facecam todennäköisesti vasemmassa. En tiedä, miten sijoitan sen vielä. Ja nyt on 2. Ja pitäisi selvitä aamu 6. No niin, vihdoinkin alkaa tapahtua. Mr. Bunny 2014 lähti liikenteeseen, ei se oo tuolla. Mä en siis oikein tiedä, missä se on. Siinähän sen pää näkyy olevan. Ainakin. Eli se on liikenteessä. Muut on vielä paikallaan. No niin, nyt näyttää kivalta. Joko se loppu? Kyllä. Takahuoneeseen. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Auttaisi varmaan vähän se, jos mun ruutu ei olisi näin pölyinen, niin mä näkisinkin jotakin. Joo, pysyppä siellä. Töm, kuuluu tuolta käytävästä, josta kuka näistä se on. Aika karmivaa sinänsä, mutta no. Töm, pistää keikkaa, sehän alkaa lähestyä. Onko se siinä? Kai se on, se on tossa komerossa. Oh god! No hei, let's eat! Joko se lähti se toinen sankari täältä? Joko se pikkuhiljaa alkaa olla 6 kello? Tähän alkaa väsyttää jo. Ruutas kotiin täältä. Ding dong, dille dong. Din. Niin, ja siitä lähtee sitten yö numero 2. Freddin koko perheen pizzeriossa! No niin, siitä se lähtee. Ah niin, tosiaan, tämähän mä skippasinkin viimeksi. Täällä soittelee tää edellinen työntekijä. Vastaa nyt. Vastaa. Noni. Aha. Well,
Joo, mä huomaan, että ne vähän aktivoituu lisää nämä. Terse. Mitä se nyt tuolla on yhtäkkiä? Voi helvetti, mä kuolen tänä yönä. Vaikka mä en halua kuolla tänä yönä. Missä vitussa se kana on? Joo, on kaikki kondeksissa tosiaan. Kello on yksi aamulla ja mä oon käyttänyt 20% mun virrasta. Ei niinku ihan tasan mitään hajua, että missä ne menee. Joo. Tuo kuulosti lupaavalta. Pysyppä sinä siellä komerossa, mä tiin sen kanaan sillä väli. Mulla on kana kynittävänä, if you know what I mean. Nyt mä kuulin kyllä askeleen, joku on lähellä. Hei, Freddy plus! Freddy plus! Toi on liian spooky toi vitun. Siellä on kananen! Nyt mä löysin sut, hyvää. Joo, pysyppä sinä juuri siinä, missä olet. Et on tosissaan, onko kello vieläkin mukava vasta yksi ja... Mä oon käyttänyt kohta jo niinku puolet. Mä oon käyttänyt 2/3, ei kun 1/3 mun energiasta. Tätäkö tää nyt on tää koko yö? Siellä on Pirate Cove. Pupu on vieläkin vähän lähellä ja tuo tipu on tuolla. Miten mä en oo huomannut sitä ennen? Kyllä tiennyt sen, että se menee aina tuonne vessoihin kyykkimään, mutta niin... Ehkä se on syönyt Taco Bellissä tai jotain. No ole vieläkin siinä. On se, kun ovelle tulee, mutta ei kehtaa sisään käyä. Let's eat tosiaankin. Joo. Mä kuulin ton. Olisiko sulla jotain jaettavaa meille, pupu? Ei me nyt komeroon piiloon. Voi Freddy, hei! Hei persetti! Ei saa hyppiä silmille tolla lailla. Se on ilkeä tapa. No dam dam itelle, saatana! Mee pois. Meikö pois? Hyvä. Sinä sä jaksit siellä vessassa olla, onko... Onko niin löysällä maha? Siellä on pupu. Joo, morjesta! Let's eat! No, syödään vaan, mutta sä maksat. Mä tarjoon. No dam dam dididi dam dam didi. Niin nyt näyttää erittäin lupaavalta tämä tilanne. Pirate Covessa on hiljasta, joo. Ei tässä silleen... Silleen mitään. Pupu käynyt pari kertaa näyttäytymässä. Tipu hengaa tuolla vessoissa. Nyt pimeeni taas. Tuo on joka kerta yhtä mukavaa elää epätiedossa. Tykkään aivan helvetisti Pirate Covessa hiljasta, hyvää. Vessassa vieläkin paskaa vääntämässä, missä menee pupuu.
Dam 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 dam, ootko sä siinä? Voi vittu! Älkää pimeetäkö mun kameroita, mä en tykkää siitä. Nylentäjät ihan justiinsa. Ihme karvapallot. Joo, tipu on siellä ja pupu on siellä. Ei vittu. En tykkää. Virtanen, en tykkää. Mä luulisin, että tokana yönä olisi jo vähän enemmän tapahtunut silleen, mutta... No se käynyt pari kertaa ovella jo se pupulinen, mutta ei siinä... No en mä tiedä, mä ehkä haluu kyllä tulla säikäytetyksikään, ettekö sen puoleen. Tuon mä osasin odottaa, niin mä säikähtänyt kyllä tota kovin paljon. Hätkäsin vaan pikkusen. No hei! Ootko säkin tulossa käymään mun luona? Se on vieläkin siellä. Mulla loppuu virta tänä yönä. Lähit sä pois. Lähit pois! Siellä on pupu. Siellä on tipu. Miksi siellä pitää soittaa jossakin lasten raflassa noin pelottavia biisejä, tollasia ihme soittorasia jinglejä? Pasko siihen alle, niin siellä jo ennen kuin saisin ruokaa edes enää eteen. Mulla periaatteessa ei tarvitse tsiikata muuta kuin, että missä Foxi on menossa. Jos Foxista ei ole riskiä, niin sitten mä tsekkaan vaan näitä ovia. Siinä mä ehkä kusenkin tämän. Sen takia mulla loppuukin tänä yönä virta kesken. Kyllä mä luulen, että Foxi ei tule tänä yönä esille tuolta. Nyt mulla pitää vaan selvitä. Ei, Foxi, please! Plus! Plus, Foxi! I did not ask for this. Enkä sinuakaan halunnut kyllä tänne. Lähit se jo pois. Katos paskaa. Joo, ciao, Foxi. Pysyppä poissa, plus. Siellä sinä kurkit. Voi sinua. Sorry, out of order. 7% virta jäljellä. Onko, mä en näe tuota kelloa. Mä toivon, että se on 5 eikä 3. Kuuliks mä just puhetta? Mä toivon, että mä en kuullu puhetta. Mä puhun ite niin paljon, että mä en kuullu, että oliko se mun oma... Tässä alkaa tulla vainoharjatakin, sanotaanko niin. Jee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 
näin pikaisesti laskettuna 2/5 viidestä yöstä Fredin luona. Ehkä tähän loppuu nyt tämä ensimmäinen veto ja...